Eli meillä on Mikko Hyvärinen Nokialta ja nyt tulee kansainvälisen monialayhtiön näkökulma, tietosuoja, joka varmasti on vähän erilainen kuin mitä esimerkiksi tämä yksityisarkistojen näkökulma. Ole hyvä, Mikko. Joo, kiitos. Ja lähtökohtaisesti ihan itselle ei ole mikään ongelma esiintyä viimeisenä, koska minun ei tarvitse tähän samaan koukeroon, jossa tulee päällekkäisyyksiä paljon, niin lähtee enää mukaan. Tämä oli se hyvä, että tiesi ennakkoon, että on viimeisenä, niin silloin voi vähän mennä yksityiskohtaisempaan. Viimeksi kun ollut puhumassa täällä seminaarissa, se oli yksi 4-5 vuotta sitten, niin sitten tuli kyllä puhuttua direktiiveistä ja laista, jotka koski yksityisiä yrityksiä, niin enemmänkin, mutta jätetään se tällä kertaa vähemmälle. Olen tosiaan Nokialta, mutta voidaan sanoa, että olen nyt liikearkistoyhdistyksen edustajana myöskin tässä paikalla, että minulla on semmoinen vähäpetoinen homma, joku ei mikään tärkeä, aina hallituksen puheenjohtaja, mutta on oikeasti koulutuspuolellakin, että jotain tärkeätäkin tekemistä siellä on. Tosiaan niin esityksen nyt voisi aloittaa ihan yksinkertaisesti semmoisella läpikäynnillä, että no niin, heti kun mä julistan, että mitä ei kerta, niin puhutaan nyt semmoinen sitten, että on meilläkin tämmöinen code of conduct olemassa ollut, olisiko se joskus 90-luvulla tullut ensimmäisen kerran, tästä aina aika ajoin päivitetään tietysti, joka tämä on semmoista, että tämä on semmoinen, onko se nyt joku 25 sivun dokumentti tällä hetkellä, joka on ihan julkisesti levityksessä. Ja siinä on niin kuin tämä privacy on esimerkiksi yksi osa siinä, että siinä on semmoinen vajaa parikymmentä tämmöistä isoa keskeistä asiaa, conflict of interest, privacy, kaikenlaisia, mitä suuryrityksellä voi kuvitella, että voisi olla asioita, mitä pohtii juridisesti tärkeitä. Ja tosiaan siitä löytyy niin kuin suomenkielisellä sivulinkillä vähän löytyy tietoja yleensä ja sitten jos menee vaikka ihan sinne Nokia suomenkieliselle etusivulle netiskin ja scrollaatte alas, niin kyllähän sieltä löytyy heti tietosuoja, privacy, tämmöisiä tietoja ja linkkejä sieltä eteenpäin aika helposti. Onnellinen tilanne on sikäli, että kun Nokian kokoisella yhtiöllä ja semmoista bisnestä, mitä me tehdään, niin tietosuoja ja tietoturva, puhutaan nyt tässä vaikka tietosuojasta, niin kuitenkin niin on niin iso asia tällaiselle firmalle, että mun ei ole tarvinnut ottaa mitään tämmöistä erityistä tietosuojaa vastaavaa roolia ollenkaan. Itse bisnekset, arkistot on niin hajautuneita, tietoinformaatio paperina, sähköisenä, aina Australiasta, ja ties Chilestä mistä asti, joka maailman ääriin, niin meillä on sitten niin kuin näitä lakimiehiä niin kuin organisaatioissa, joilla on tosi isoja vastuita siitä, joiden kanssa sitten käy keskusteluja justiinsa siitä, että mitä nyt täytyy tehdä vaikka tyyliin, että otetaan yhteys tyyliin vaikkapa Nokia Legal HR:ään ja sitten sieltä ruvetaan keskustelemaan vaikka tyyliin, että mitä tämä tarkoittaa vaikkapa sanotaan meidän työntekijöiden terveystietojen tallentamisen kautta, missä maissa on työterveys, jossa Nokia on rekisterinpitäjä. Selvitellään kaikenlaisia asioita, onko nämä kaikki data paperilla, että tietosuoja, tietoturva tulee mukaan jossain vaiheessa. Ja sitten on tämä Privacy Office vielä erikseen, jossa sitten on just tämmöisiä technical experttejä ja muuta. Mutta sitten on Information Security, jota tässä ei mainita, niin se on vielä erikseen. Ja sitten on niin Privacy Officen lisäksi niin on 8 suoraa liiketoimintayksikköä tukevaa Privacy Officeria ja sitten 8 muita toimintoja, kuten niin IT-tä, myyntiin, markkinointiin tukevaa Privacy Officeria. Eli lakimiesrykmentti, joka on Privacyn kanssa yksityisyyden suojat kanssa tekemisessä Nokialla on todella iso. Se, että missä määrin mä joudun keskustelemaan arkistoinnista näiden ihmisten kanssa, on vaihtelevaa. Joissakin yksiköissä se on hyvinkin tärkeää ja joissakin yksiköissä se ei ole juuri kovinkaan merkityksellistä vaikkaa. Mitä sitten tarkoitti tämä kaikki Nokian kannalta, että tämä tuli nyt sitten tämä asetus? No, tiettyyn pisteeseen asti tässä ei ole mitään yllättävää. Kuinka moni muistaa vielä, mikä tässä olisi sellainen yritys, joka on vähän laukassut silloin 2010-luvun alussa tämän kaiken liikkeelle?
ei ollut Nokia, mutta mikäs semmoinen internetissä toimiva firma voisi olla? Facebook. Tässä on varmaan joku muistikin tässä aika hyvin, että tämmöinen itävaltalainen nuori juristi opiskelijahan laittoi Facebookiin vastaan isot kanteet ja ei oikein tahtonut Irlannissa oleva eurooppalainen yhtiö Facebookilla niin olla kovin yhteistyökykyinen siihen, että jaahan, miten tämä direktiivi toimii, että ilmeisesti minun dataa menee Facebookilta hyvin paljon tuonne National Security Agencylle, Yhdysvaltain viranomaisille ja muuta. Että nähtiin, että tämä direktiivihän ei ole kovinkaan riittävä, että regulaatiolla päästään vahvempaan tilanteeseen, mutta tämmöistä tästä näkee, että tulee jo iso juttu, niin totta kai sitten kaikki tämmöiset Nokia- ja tietoliikenneasioissa muuten mukana olevat firmat reagoivat aika äkkiä, että nyt saattaa olla asioita, on isoja vaikutuksia. No meillähän nyt sitten semmoisia erityisiä riskejä voisi olla justiinsa tämä, mitä nyt puhutaan sitten, joka paikassa varmaan on toitotettu aika tarkkaan, että voi tulla 20 miljoonaa sakot, tai sitten lähtee vaikka 4% vuosittaista yrityksen tuloksesta pois. Tuo 20 miljoonaa ei ole todellakaan katso, että yksi brittiläinen yrityshän, jolla nyt tuli yksi asia ja sai tuomion data breachista, eli tietojen vuotamisesta, niin jos se olisi vuoden myöhemmin tapahtunut, niin sillä olisi napsantanut ehkä semmoinen 60 miljoonaa sakkoja. Ja eikä se on varmasti tule olemaan katto, että tullaan varmastikin näkemään jossakin kyllä hyvin karoja seurauksia, uskon näin. No, yrityksellähän sitten tietysti tässä niin kuin on tämmöinen tietynlainen maine, luottamus ja kaikki on niin kuin tosi tiukka asia. Ja siihen nähden, mitä olen kuullut ja nähnyt, että kuinka tietyissä maissa esimerkiksi yritykset, kuinka huonosti ne on huomioinut tämän kaikki riskit, on suorastaan käsittämätöntä mun mielestä. Että jos yhtiö on pörssissä, niin herranen aika, mitä tuommoinen tekee maineelle ja pörssiosakkeelle voi pahimmillaan tehdä yksityisyyden suojan niin kuin rikkoutuminen. Yksityisasiakkaiden reaktiot. Ostaako ne, jos on kuluttajamarkkinoilla firma, niin mä en osta enää tätä tuotetta. Minä en luota tämän, niin kuin, jos on vuosi jotain asiakastietoa jostain, niin millä mä luotan vaikkapa, että minun puhelimeni, vaikka Apple tai joku muu on turvallinen. Nythän tässä hiljattain tuli, osa ehkä on kuullut tai muistaa, niin Uberiltähän nyt lähti. Se, oliko se kanssa vajaa 60 miljoonaa ihmisen niin nimi- ja luottokorttitiedot tuonne julkisuuteen vuosi. Et kello on Uber-tili muuten ja siellä luottokortti vie auki, niin suosittelen lopettamaan sen tilin äkkiä tai vetää sen luottokorttitiedon pois sieltä. Ja sitten tietysti niin kuin Nokia kaltaisessa tapauksessa yritysasiakkaakin, että jos se operaattori ei luottaisi vaikka meihin, että me ostetaan teiltä 4G-verkkoja eikä Ericssonilta, niin jos meillä on huono niin kun mainita jotain epäilyttävää meidän privacyn kanssa, yksityisyyden suoja, tietosuojan kanssa, niin ei meillä kyllä kovia äkkiä tule hyviä asiakkaita yrityspuolta, ja niissähän isot rahat tehdään aina yksittäisessä kaupassa. Varautuminen. No, meillähän nyt on sikäli hyvä tilanne, että tietoliikenneyhtiö ja tämmöisillähän on tiukat säännöstykset ollut jo niin kuin 90-luvulta asti, että mitä vaatimuksia on niin kuin tämmöisen asiakastietojen turvallisuuden takaamiseksi. Että sieltähän 90-luvulta kuitenkin nämä suuri osa säännöksistä, mitä nyt sitten uusitaan, ovat jo lähtöisin. Tämmöinen varautuminen on ihan normaali ihan kaikille televiestinnän yrityksille, eikä pelkästään Euroopassa. Että jos tässä ajatellaan, että tämä asia on nyt sitten semmoinen Eurooppa-spesifi, niin kyllähän niin kuin Yhdysvalloissakin on esimerkiksi televiestinnässä aika tiukkoja määräyksiä, että data ei saisi, tietyt henkilödatat ei saa liikkua Amerikan Yhdysvaltojen ulkopuolella esimerkiksi. Ei me ihan siilossa toimita. Sitten Nokian kohdalla nyt on tietysti semmoinen justiinsa, että jos ei meillä olisi tämmöistä privacy by design, käytäntöä, että olisi selkeät prosessit luotu, tämmöinen design for security esimerkiksi, niin ei ne operaattorit, niin kuin, jos me sanottaisiin, että ei tietoturva ole kunnossa, niin operaattori ottaisi meiltä ja joku sitten väittäisi, että jossain väittäisi,
ja olisi vaikka jotain todisteita mukaan olemassa, että ei näillä ole mitään niin tietosuojajuttua, että kun sä vedät puhelua tonne, niin joku voi kaapata se koko ajan, niin kuka operaattori ostaisi meidän tuotteita. Ei kukaan. Mikä tässä nyt on se riski, on tietysti on sitten paha, että kyllä oletukseni on, että tietoliikennealan palvelutarjoajat, että verkkoteknologian myyjiä, niin kuin Nokia, vaikka Ericsson, Huawei, operaattori, pilvipalveluja tarjoajat. Tämmöisiä niin kuin, näissä pyörii aika paljon niin kuin, tietoja, joissa ihmisiä on tunnistettavissa yhdisteltävillä tiedoilla. Ja niin kuin, tosiaan, että just missä on isoja asiakastietokantoja, niin kuin, on puhelinoperaattori, saattaa olla iso operaattori jossain, niin kyllä niillä voi olla ihan valtavasti siellä IP-osoitteita ja muuta, tähän voi palata kohta, niin Uberit, tämmöiset isot firmat, niin kyllä ne taatusti pankit on tietomurto-yritysten kohteena. Jos ei rahallisella tavoitteella, niin vähintään sillä kiusalla ja sitten just sillä, että joku firma, niin kuin, että ok, jos ei muuta, niin maine menee vähintään. Mitä sitten näin karkeasti ottaen, tämä on hyvin lyhyesti ilmaistunut, että mitä se yksityisyyden suoja nyt Nokia-tapauksessa vaikka koskisi tällä hetkellä? Liiketoiminta monialayrityksellä on tietysti monipuolista ja sitten siihen tietosuojakysymykseen täytyy joka puolella suhtautua ihan eri tavoin. Että mekin oltiin aikanaan, niin kuin, mitäs me ollaan oltu, paperikumi, alumiini, mitä kaikkea kaapelifirmaa ja kodielektroniikkaa ja muuta ja sitten me myytiin ne kodielektroniikat ja myytiin puhelinbisnekset ja myytiin kaapelit ja ties mitä. Ja nyt ollaan taas ainakin kaapelifirman näköinen taas nykyään muun muassa. Niin kaikki asiat muuttuu ja sen täytyy reagoida tietysti sen mukaan. Ja tämäkin, no ihan varma, että onko tämä pian niin kuin vuoden päästä enää validi lista, niin tämmöinen äkkiseltä. Elikkä kun toimitetaan vaikka nyt sitten sinne operaattorille jonnekin se, että hei, sulla tuossa nyt, että sulla on siellä nyt se, että teillä toimii 4G, tulevaisuudessa 5G ja sitten on 2G. Puheluthan ei kulje 4G:llä, se on se 2G, toimii senkin vanha vieläkin, millä puhelut ja tekstiviesti liikkuu. Se on halvempaa. Niin siellähän nyt niin kuin tulee niin kuin tämmöisiä dataa liikkuu paljon kuin, että jää tietoja puhelinnumerosta, IMEI-koodi, jokaisella puhelimella on se oma tunnisteensa, SMS, puhelutietoja, call data records, IP-osoitteet, internet, liikenne puhelimessa nykyään, niin ei sitä oikeastaan voi sitä internettiä ja tietokonetta erottaa puhelimesta ollenkaan. Ennen kaikkea, kun sulla kännykällä tehdään oikeastaan kaikkea muuta, kuin käytetään sitä puhelimena nykyään. Terveysteknologia, justiin tässä tuli tämä mielenkiintoinen juttu, että tämä biometrinen data, muun muassa, että on meilläkin niitä terveysrannekkeita jo nyt sitten myynnissä ja muuta, että piti lähteä muiden kilpailijoiden perään tekemään niitä. Kyllähän siellä on mielenkiintoisia näkemyksiä, että haluaako asiakas muun muassa, että sitten joku tarjoaa sen mahdollisuuden, että minulla on sydänongelmia ja näissä tietyissä ratkaisuissa on myös, että sä saat EKG käydä seurannan vaikka ja sen rannekkeen akku kestää 20 tuntia. Mulla oli huono olo, että seurattiin, mitäs mä saisin tämän vaikka lääkärille äkkiä. Mutta voiko Nokia esimerkiksi semmoista tehdä, että me ei rikottaisi jotain yksityisyyden suojaa terveystiedossa. Ja tämä biometrinen data on mielenkiintoinen sikäli, että jossain puhelimissahan nyt on jotain, että kasvojen tunnistus myös. Niin, onko se nyt sitten jo kuinka turvallinen, niin tämä on yksityisyyden suojan kannalta ja se justiinsa, että sitten on sormenjälkitunnistusta, mutta sormenjäljenkin pystyy jostain nappaamaan ja teipillä se sitten tuohon noin ja tässä on niin kuin aika paljon semmoisia ongelmallisia asioita tosiaan tietoturvassa teknologisessa kehityksessä tällä hetkellä. Ja sitten monissa liiketoiminnoista olisi tullut niin samoja asioita tietosuoja-ongelmissa. Paikkatietoja puhelimista tulee, navigaattorit, geolokaatioita, näin yleisesti sanottuna. Kauanko niitä tarvitaan? Jos halutaan kehittää paremmat navigaattorit esimerkiksi järjestelmiin, niin kuin meillä oli aiemmin Here,
Nokia Maps ja Ovi Maps, millä nimellä se olikaan, niin nehän niin kuin perustuu siihen kuitenkin aika paljon, että me halutaan tarkkaa dataa ihmistä, mutta sitten tiettyyn pisteeseen asti jätätkö sä puhelimessa sen niin kuin tämmöisen vanhan navigointijutun päälle. Sitten se tietyssä vaiheessa oppii vaikka se navigaattori sen, että tämä tyyppi lähti aina niin kuin melkein jotain 7 jälkeen töihin tuolta. Se oli 4 tai 5 päivä viikossa meni tuonne noin ja lähti sieltä 3-4 aikaan. Ne tietää sen jälkeen sen, että missä sä suurin piirtein asut ainakin ja missä se on töissä, kun sä jätät sen navigointis päälle. Ja sitten pahimmassa tapauksessa menee kohta vielä eteenpäin, se tietää kohta, missä sä syöt ja lounaas. Ja sen jälkeen se voi tietää vaikka, että missä sä käyt aina tuolla päin, että jos näyttää olevan päiväkotia. Ne tietää yllättävän paljon, navigaattori voi tietää sinusta jo lyhyelläkin arkistointitiedolla. Sitten tosiaan nämä terveyslannikkeet on semmoinen, mikä tulee tulevaisuudessa olemaan hyvin mielenkiintoinen, koska ihmiset haluaisivat sitä dataa hyödynnetä ja on sairaaloita, muun muassa Oulun yliopistollinen sairaala tekee Nokiakaan yhteistyötä ja kyllä mä oon kuullut, että en mä muista onko se sieltä, mutta jossakin, että just se kyllä, että jotkut lääkärit olisivat kyllä olisi hienoa, kun mä saisin, kun se tulee valittaa jotain puhelimessa, niin laita mulle heti se terveysdata tulemaan sitten tänne näin, just vaikka se EKG, mutta onko tämä nyt sitten juridisesti kuinka oikein ja mahdollista tehdä. Tai justiinsa, että kuinka kauan sitä saa sitä dataa säilyttää ylipäätään ja kuka sen säilyttää. On aika ongelmallinen kysymys. Mutta sitten teknologisesti tässä tulee olemaan se toinen kysymys, on just se, että eihän me tiedetä yhtään, missä tässä mennään pian. Että tämä justiinsa kasvojen tunnistus puhelimessa on niin uusi juttu. Tämmöistä terveystietoa, jota voi vaikka ladata sitten kenties sitten, jos laitellaan, että se tulee sun läppärille ja vetää USB-tä, vielä lääkäri katos, mikä mulla on vielä, että viimeisen vuorokauden aikana sydänpumppailla pahasti, että mikä se mun EKG-käyrä on. Missä kaikista tämmöinen on niin kuin mahdollista? Kuka datan omistaa, kuka on kontrolleri ja kuka on niin kuin tietyissä pisteissä service provideri. Ja sitten kun tulee tämä Internet of Things tosiaan tässä mukaan, eli laitteet yhdistyy, niin tämä tulee olemaan entistä ongelmallisempaa. Millä vauhdilla tämä tulee tapahtumaan, on kysymysmerkki. Mä en esimerkiksi usko, että lainsäädännöllisesti tämä autonominen ajaminen tulee hirveän nopeasti mahdolliseksi, mutta monet muut jutut tulee. Ja siinä on todella isoja epävarmuuksia. Ja kun nyt puhutaan tästä tietosuojasetuksesta, niin sitten jos tulee vähän myöhemmin, tulee vielä tämä e-privacy-asetus. Ja sehän tulee olemaan sitten vielä niin kuin yritysten kannalta vaikeampi asia itse asiassa. Tämä tietosuoja-asetus varmasti, että se on niin moniulotteinen kysymys tällä hetkellä ja hyvin avoinna, että saattaa olla melkoinen probleema yritysten kannalta, ei niinkään kyllä julkissektorilla todennäköisesti. Ja sitten muuten onkin kehitys pitää huomioida. Kuinka moni muuten on jotain tietää blockchainista, lohkoketjuista? Eli siis, kyse on siis, no Bitcoinista on kuullut varmaan suurin piirtein kaikki sitten. Että sehän perustuu tähän lohkoketjuteknologiaan jossakin paikassa. Hän puhuu, että tämä on ratkaisu kaikkeen informaatiohallintaan. Ei ole. Sanon näin, ainakin tällä hetkellä. Että jotkut ajattelevat, että kun se sanotaan, että sinne siirtyy kaikki. Pankit tutkii tätä asiaa tosi paljon. Anteeksi, jos on pankki-ihmisiä, mutta pankkihan menee joka paikkaan, missä vaan sanotaan, että teknologialla voi tehdä rahaa. Ei blockchainilla ainakaan pitkään aikaan. Se on tiedon eheyden kannalta huono vaihtoehto, että jos uuteille heittää nyt arkistoitu vaihtoehdoksi blockchain ja lohkoketju, niin tiedon eheyden takaaminen on todella heikolla tolalla tällä hetkellä. Latenssi on todella huono. Hittin tuossa kysymykseen yhdelle teknologiakaverille, joka ei ollut blockchainia tutkinut, kysyi, että kuinka monta niin kuin pankkitransaktioa se pystyy tekemään sekunnissa. Heitäpäs Juha joku arvio, jos et ole kuullut. 1000? 10 000? Ei, 2,5. Latenssi on todella huono. Ja sitten se on todella niin kuin energiatehoton ja kallis. Sikäli. Siis yhden transaktion tekeminen kuluttaa aivan valtavan määrän energiaa. Mutta se on sitten joskus tulevaisuudessa ehkä, kun tämä lohkoketjuteknologia kehittyy. Voi jotain tulla, mutta ei vielä vähän aikaa. Tämä Internet of Things on taas yksityisyyden suojalla, kun dataa liikkuu vaikka puhelimesta jääkaappiin tai johonkin kodin turvallisuusjärjestelmään, niin se on 10-15 vuoden päästä viimeistään tietosuoja-asia vakavakin.
Mitä sitten tämmöistä voisi puhua nyt vaikka sitten tämmöisiä, kun yrityksellä tulee ongelmia ja yritysostojen kautta niin sähköisiä tietokantoja päätyy vaikkapa tosi paljon yritykseltä toiselle tai sitten niitä jaetaan. Sitten kun vaikka mennään asiakassuhteeseen, mikä on tässä ehkä olennainen juttu ensin on, niin on justiinsa se, että omistaako sitten henkilödatan niin kuin teknologiayritys vai yritysasiakas. Esimerkiksi okay, jos me myydään niin kuin Elisalle, tuossa on 2G ja 4G-verkot ja 3G-verkotkin varmuuden vuoksi toimivana siinä. Joo. Niin onko se nyt sitten se dataprosessor vai datacontroller, joka itse asiassa on se tietosuojasta vastaava. Direktiivin mukaan esimerkiksi, jos me toimitettiin vaikkapa sitten nyt heitetään just Elisalle tuosta niin kuin verkko, niin jos me niin kuin pilkutettaisiin direktiiviä ollut, niin sehän ei laittanut niin kuin Nokialle niin paljon vaatimuksia kuin regulaatioita. Kaikki, jotka ovat kuulleet, että regulaatio on tiukempi kuin direktiivi, niin näin se on. Kyllä ne tietyt vastuut nousi. Ei niitä ihan valtavasti ole, mutta kyllä niitä voi sanoa, että päällekkäisyyksiä tulee, että missä niin kuin operaattorilla on vaikka vastuu tietosuojasta ja tietoturvasta, niin meillä on aika monessa tullut yhtäkkiä, että tämä on meidänkin asiamme. Sama Ericssonilla, Huaweilla ja muutamalla muullakin toimijoilla. Vanhat tietokannat. Näissä on just se ongelma tulee sitten niissä yrityskaupoissa ja muuta. Ja sitten tietty pisteessä, kun joku teknologia vaikka kuolee, ja onko tällä datalla nyt tekoa enää niin tuotteen kehittämisen jonkun muun kannalta, ja tulee nyt sitten tämä asetus, niin kyllä vanhoja tietokantoja, joita on pidetty vaikka väkisin pystyssä, jos näille joskus vielä jotain tehdä, niin kyllä ne on nyt vaan sitten viimeistään putsattava ja anonymisoitava. Ja tämä on ihan niin kuin joka paikassa tämä ongelma, ja sitten tämä on taas tämä privacy impact assessment tässäkin mainittu mukana, että sitä joka yritys, tämä ei ole Nokia oma tai ihan joka paikassa, niin tämä on syytä tehdä, ja tämä privacy impact assessment niin on valitettavasti kyllä niin kuin todella monessa maassa Euroopassa. Yritykset ei ole tehnyt mitään tämän asian eteen. Englannissa on tehty kyselyä, ja muistaakseni siinä oli jossain vaiheessa, tuli niin kuin nyt tässä vuodenvaihteessa, että oliko se 30% jollain tavalla tehnyt privacy impact assessmentin, ja alle puoli vuotta aikaa. Että jos käytätte brittiläisten firmojen palveluita, niin ei hirveän hyvä. Sanotaan, että tässä kulttuurierot näkyy selkeästi. Saksassa joku yksityisyyden suoja on perinteisesti eurooppalaista maista ollut aika arvossa. Johtuu aika paljon tuon Saksan 1930-80-luvun historiasta varmaan. Tämä yrityskaupat on kyllä semmoinen aika kriittinen asia, että justiinsa, että sieltä tullut sitä dataa ja sitten joku toteaa, että no, annetaan sen olla vaan siellä. Et ehkä sitä sitten justiinsa, että ostetaan kilpailija. Ok, nyt me valitaan, että no, teillä on muutama hyvä tuote, mutta nämä muut veitetään pois ja lyödään kilpailija pois markkinoilta. Mutta tämä data nyt säästetään täällä. Ja ennen vanhaan kuitenkin on joissain tapauksissa saattanut olla, että sitten sen teknisen datan seassa on paljon henkilötietoja. Se nyt ei ole hirveän hyvä juttu. Tämä on semmoinen ajatusmalli perinteinen ollut. Saksassa myös toisaalta. No sit suojattu kyllä, mutta että ei sitä yksityisyyden suoja aina sielläkään niin tiukkaa. Tosiaan tämä Internet of Things, esineiden internet, niin kuin kehittyminen toisaalta vaatii sen sitten, että tämä datan säilyttäminen tai jopa arkistointi täytyisi olla jonkin suostumus tulla. Eli kyllä eihän kaikkea niin kuin yksityisdataa tulla poistamaan. Mutta että jos toi touhu kehittyy, autonominen ajaminen ja muu ennen kaikkea, niin se edellyttää sitä, että ihmiset on annettava suostumuksia. Ja silloin se yrityksen niin kuin maine justiinsa, että kuinka hyvin sä suojelet mun henkilödataa, voinko mä nähdä sen joka hetki niin kuin ja päivittää, poistattaa milloin vaan. Ne yritykset, jotka voitan tehdä, niin tulee olemaan vahvoja tässä Internet of Things touhussa. Eli sanoisin terveiset Apple ja Samsung, teidän parempi parantaa käytäntöä, koska Nokia on tässä pian etulyöntiasema. Ne ei ole kovin hyviä siinä. Eli tosiaan pitää olla avoin datan käytöstä ja siellä kokeellinen suostumusta hakiessa. Ja tosiaan niin kuin
näistä sähköistä tietokantoja käsittelijät, prosessoijat, firmojen sisällä aiemmin ei ole paljon mitään tiennyt välttämättä näistä tietosuojassa, joista nyt olisi syytä tietää. Ja vaikutukset on globaaleja, että kuka sen tietää, että mikä nämä vastuut on tällä hetkellä ollut, kuka prosessoi dataa, kuka välittää sitä, kontrolloi yrityksessä asiakkaan kautta. Ja Eurooppa ei siis tosiaankaan ole edistyksessä tässä kaikessa, kuten aiemmin mainittiin. Että se on se, kun se teidän puhelu lähtee tuosta tuonne Skypellä tai jollain jonnekin Amerikkaan, niin kyllähän te ymmärrätte, että ei se data pysy siinä vaiheessa kaikki Euroopassa, mitä teidän sitä internetpuhelusta ne tulee. Tehtiin se puhelimella tai tietokoneella tai tabletilla. Tai justiinsa, että mitä, niin kuin, siis mitä kautta, maiden kautta, vaikka kun data joutuu välillä kulkemaan. Me ei olla siilossa tämän asian kanssa millään tavalla Euroopassa. Se on semmoinen kartta, että sai jonkinmoisen perspektiivin ehkä asian, että mä oon aika pieni alue, mutta ihan kaikkia maailmankolkia tämä oikeasti koskettaa tavalla tai toisella. Ja sitten se viimeinen asia, että justiinsa, että niiden, että eihän tämä kaikki nyt kosia koske sähköisiä aineistoja, vaan kyllähän se regulaatio koskee paperiakin. Ja sitten kun tämmöisiä eurooppalaisia yrityksiäkin on, niin monissa maissa on se, että on se lakisääteiset jutut ihan, että ei nämä tietyt dokumentit ole aina säilytettävä alkuperäisessä muodossa, tai sitten ne on ollut tehtävä paperille. Eli joku yrityksen Articles of Association peruskirja, niin jokut maat, esimerkiksi Portugali tulee nyt heti mieleen ensimmäisenä, niin se on säilytettävä vain ja ainoastaan paperilla. Siellä pitää olla notaarileimat ja muut, että kun yksi vanha firma lakkautettiin tuossa pari vuotta sitten, niin piti mennä yhteisön varmistaa juristin kanssa Lissabonissa, että nyt putsutaan arkistoa, säilytetään vain ne mitä on lakisääteisesti pakko. Että olihan meillä nämä ja muut, oli joo. Katoin, että varmisti, että onko se vanha lainsäädäntö vieläkin voimassa. On, juu. Tämä on säilytettävä tämmöisenä. Mitä kopioita ei kelpaa. Ja varmaan kaikilla eurooppalaisilla yrityksillä on vähän pidempi historia, niin on ne paperiarkistot olemassa. Ja sitten mikä se todellisuus on? Haitetaan nyt Nokia esimerkkinä, mutta tämä sopisi Ivy Ericssonille vaikka myöskin. Ehkä jopa koneellekin. Että kun operoidaan suurin piirtein joka EU-maassa, niin siellä on niitä papereita sitten kertynyt ties mihin maihin. Ja moni alayhtiöitä ennen kaikkea, niin kuin Ericssonkin aikana on ollut. Heitetään vaikka Siemenskin esimerkkinä. Siellä on kyllä kaikenlaista dataa, josta niin kuin tarkkaa tietoa ei ole. Että siellä seassa on yhtäkkiä henkilötietoja ja muita. Kun sitten näitä asioita selvitetään, ne firmat, jotka tekee sen kunnon, niin siellä sitten tehdään nämä isot verkostot, luodaan justiin lakimiesten bisnesyksikköjen kanssa ja muuta, että miten nämä asiat selvitetään. Yleensä arkistot on ulkoistettuja, että ei nyt ole mitään, niin kuin, että joka maassa on arkistohoitaja enää nykyaikana. Ennen vanhaa on saattanut ollakin jollakin yrityksellä näin, mutta sitten se data on hajonnut, metatiedot, nämä kuvailutiedot saattaa olla todella huonoja. Että kansallisia kulttuurisidonnaisia käytäntöjä on just tosi paljon, että joissakin maissa säilytetään tosi vähän dataa, ja kun sitten on näitä saksalaisia firmoja, jotka säilyttää niin kuin kaiken lähtökohtaisesti tähän asti on, että 100 vuotta pidetään lukkojen takana, pidetään kaikki 100 vuotta, mitään ei hävitetä ikinä, tiedettiin mitä siellä on tai ei. Sitten tosiaan nämä yrityskauppojen kautta tulleet arkistot on niin semmoinen yhtäkkiä, että organisaatiot ei kasva yhtään, mutta dataa tulee vaikka kuinka paljon lisää. Ja sitten ollaan yhtäkkiä tilanteessa, että en minä tunne edes tämän arkistokokonaisuuden historiaa. Asiakastieto ei juuri paperilla vaan ole kyllä aina, mutta muita henkilötietoja kyllä on. Usein saattuu olla, joka liittyy tietosuoja-asetukseen tavalla tai toisella, tai sitten ne nostaa ainakin sen problematiikan esille, että se täytyy huomioida. Sanotaan vaikka nyt, että jos Nokialla vaikka joku henkilö olisi ollut vaikka vuoden töissä 70-luvulla, ja se kävi kerran flunssan takia työterveydessä. Onko meillä tavallaan velvollisuus pitää sitten tämä terveysarkistossa hänestä tämä tieto, jos hän haluaa sen poistetuksi? Totta kai meidän niin täytyy säilyttää kuin vanhat röntgenit ja muut kaikki, kun tyyppit on ollut töissä se 120 vuotta syntymästä. Nyt se yleinen normi on, että pitää laskea, mutta tässä on niin kuin justiinsa millaisia henkilötietoja voi olla vaikka yrityksen vanhasta työntekijöistä, joka hän ei halua, että aina olemassa. Tietyt asiathan on ollut hävitettävä jo aiemmin, että jos olet tullut työntekijäksi, musta on tehty vaikka turvallisuusselvitys aiemmin, ei sitä turvallisuusselvitystä kauan säilytetä.
että ei se aina pelkästään asiakkaisi joku henkilötietosuoja. Kansainvälisellä yrityksellä tämmöinen tilanne on ihan loistava tavallaan nyt ollut, kun tämä tuli tämä säädös tosiaan, niin tässä on hyvä lopettaa tähän, että kyllä tässä on oma profiili ja omaa nokkaa päässyt nostaa Nokiasta hyvin esille. Ja ihmiset, jotka jo aiemmin ollut arkistoinnista ja datan pitkäaikaissäilytyksestä kiinnostuneita, niin kyllä ne tällä hetkellä on. Kiitos asetuksen.